Moikka moi! Tervetuloa seuraamaan Virkkuumanian videoblogia. Tämä on jakso 38. Mun nimi on Heidi ja kuvaan tätä itsenäisyyspäivänä 6. päivä 12. Otin ihan tähän nyt kynttilänkin juhlistamaan tätä hienoa päivää. Et nyt täytyy vaan vähän olla varovainen, etten sitten huitase sitä millään. Ja itse asiassa mulla on juhlan kunniaksi myös, tai tämän jakson kunniaksi tämmöiset virkkuaiheiset korvakorut. Muistaakseni olen ostanut nämä joskus Jyväskylän neulefestareilta. Oisko ollut? Mut anyway. Ihana. Ja tämä jakso on nytten sitten viimeinkin se arvontajakso. Eli käynnistin jaksossa 35 lokakuun lopulla. Synttärijakson, tai se oli synttärijakso, jossa käynnistin arvonnan ja palkintona oli Molla Millsin uusin kirja. Kirja on mulla tossa, niin katsotaan sitä sitten tossa jakson loppupuolella. Mutta tää jakso muutenkin on nyt menneiden muistelua vol. 2. Eli tässä ei nyt ei ole sitten mitään uusia töitä tai keskeneräisiä töitä esiteltävänä. Tää keskittyy nyt itse asiassa vain Molla Millsin kuoseihin tämä jakso. Ja olisiko nyt muuta käytännön asiaa? Isot kiitokset kaikille, jotka on siihen arvontaan osallistunut. Ihan mahtavaa on ollut lukea teidän kommentteja ja viestejä. Ihan supermahtavaa. Kiitoksia. Mutta siis, mennään asiaan. Mä vuonna 17 ostin vuodelle 18 tällaisen Molla Millsin virkkurin kuosikalenterin. Täällä on siis 12 erilaista kuosia. Ja mä silloin sain ajatuksen, että tästähän mä saan koko vuoden kestävän kivan projektin. Eli virkkasin jokaisesta kuosista jotakin. Ja mä haluan nyt ne käydä tässä läpi. Ja jotkut näistä on näkynyt ihan ensimmäisissä mun videoissa, koska aloitin kuvaa vuonna 18 ja silloin viimeiset kuosit oli täältä tekeillä. Mutta alkuvuoden kuosit on nyt sitten tässä videoissa ekaa kertaa nähtävillä. Ja jos mulla on niistä nyt ravelryä tai blogipostausta olemassa, niin mä linkkaan ne kaikki tonne alle. No blogipostaus itse asiassa kyllä löytyy kaikista. Joo, niin mä linkkaan sen anyway tohon alle. Ihan kaikkia yksityiskohtia en rupea tässä käymään läpi, että vähän nyt ulkomuistista langat ja muut, koska Että mulla on, itse asiassa mulla on 12 projektia, jotka mä tässä käyn läpi, mutta eihän tämä ei tässä varmaan nyt liian kauaa mene. Mutta tämä on mun mielestä, siis tässä niin kuin nämä mun työtkin nyt tässä sitten ehkä vähän myös kertoo siitä, että Molla Millsin kuosit, ne on niin kuin, niistä voi tehdä ihan mitä vaan. Että se niin kuin mä huomasin tässä, että niistähän voi siis tehdä ihan mitä vaan. Että siitä niin kuin todella hyviä juttuja. Mut mennään siis ensimmäiseen kuosiin, tammikuu. Tammikuussa oli tämmönen kiva kuosi ja mä tein siitä silloin itselläni projektipussukan. Ja tää on ollut hyvässä käytössä. Mulla on täällä jopa vuori ja vetoketju, siis niinku vautsi. Ja pyörävirkkauksena oon tehnyt, lankana oli katania. Joo. Mutta kiva projektipussukka. Pienillä projekteilla ne on kulkenut tässä hyvin mukana. Tämä oli silloinen tammikuun ensimmäinen työ. Et se on kiva myös niin kuin silleen nähdä, että sulla on tässä tämä kuvio ja sitten valmistuneena se näyttää tältä. Hauska. Sitten helmikuu. Toki ystävänpäiväkuukausi, niin on sydän. Kuvio täällä. Ja
tämä oli heti osoitti sen tämä tammikuu, että aina se ei ole helppoa keksiä, että mitä mä nyt teen tästä, koska ajatuksena nyt mulla ei ollut, että mä teen niin kuin 12 projektipussukkaa, vaan halusin, että ne on vähän jotain erilaisia. Niin muistan, että tämä helmikuu oli aika haastava, että mitä mä nyt keksin, mutta sitten mä yhdistin sen se on ystävän päivään ja mä tein tällaisia tauluja. Virkkasin yhden sydämen tämmöiseen, niitä ihan neliö suorakaiteen kokoisen ja sitten hommasin taulukehyksiä ja laitoin sen sinne ja tein näitä joku sen ja annoin niitä ystävänpäivälahjoiksi ystävilleni. Ja hauska, mulla onkin täällä tämmönen Virkkuumanian leimakin. Joo. Mutta siis hauska mun mielestä kuitenkin, että yhdestä kuosista voi tehdä vaikka taulu. Ja maaliskuun kuosi onkin ollut hyvässä käytössä. Tää on ollut mulla jossain jaksossa alkuaikoina esillä. Eli mä tein siitä laukun tästä maaliskuun kuosista. Ja tässä lankana on myös katania, joka ei ole, jonka sen jälkeen olen todennut, että se ei ole hyvä lanka laukkuihin, koska se nukkaantuu. No, tämä on tosin ollut siis tässä 3 vuodessa tosi paljon käytössä, mutta rupeaa olemaan vähän jo epäsiistin näköinen. Että jos ja kun teen uuden laukun, niin kyllä se sitten on kalalankaa, mistä se kannattaa tehdä. Mutta mulla on tässä ihan vuori ja sitten mulla on täällä pikkutasku, jossa on jopa vetoketju. Ja sitten on vielä vetoketju tässä päällä. Hihnat on nyt muualla käytössä. Mutta tosi kiva. Ja mitähän mä rupesin miettimään, mitä muuta mä tein vuonna 18, vaan rupesin miettimään, että kyllähän tämmöisenkin laukun virkkaaminen jonkin aikaa kesti, että no muistaakseni mä oon kyllä saanut nämä aika lailla aina sen kuukauden aikana valmiiksi. Että näin kauheasti venynyt niin kuin aina seuraavalle kuulle, että pääsin aina aloittamaan seuraavan kuun työtä ajoissa. Mutta mulla taisi olla se semmonen kukkaprojektikin siinä samana vuonna. Mutta enpä vaan muuta sitten varmaan kauheasti virkannut kuin näitä. Mut joo, kiva laukku ollut hyvässä käytössä. Sitten huhtikuu on tämmöinen pallokuosi, joka on mun mielestä kyllä noissa virkkurikirjoissakin ollut. Niin tää oli varmaankin esillä just siinä viime jaksossa tai synttärijaksossa, eli peitto. Tein siitä tämmöisen pallukkapeiton. Pirkka paksulanka, paksusta langasta. Tosi kiva. Sitten tämä on ainoa kuosi, mitä mä en tehnyt. Ja kesti hetken aikaa, että ennen kuin mä luovutin, että okei, Heidi, sun ei tarvitse tehdä tästä mitään, jos ei se inspiroi, koska mä en saanut tästä niin kuin mitään inspiraatioa niin kuin kerta kaikkiaan, että mitä mä olisin tästä tehnyt. Tästä kyllä voisi vaikka tulla joku pöytäliina. Nyt tuli mieleeni. Joo. Mut silloin en saanut tästä mitään inspistä. Ja kesti hetken aikaa, että sanoin itselleni, että ei sun tarvitse tehdä sitä, jos et sä, niin kun, se ei inspiroi sua millään tavalla. Niin se jäi siis sitten tekemättä. Mutta tämä seuraava kirsikka kuosi, ihana. Ja sitten tämä, mitä mä tein siitä, on vielä tripla ihanampi. Mä tein mun tyttärelle paidan. Kattokaa, kuinka söpö. Mä en ehkä kestä. Kun näitä tässä kasasin näitä töitä ja etin tämän paidan, niin
mä en muistan kuinka, kuinka söpö tää on. Mutta tää on siis niin söpö. En kestä. Tytär on ollut siis silloin 8-vuotias. Niin tein hänelle paidan. Tämä on siis ihan niin kuin alas top-down-tekniikalla tehty. Ja sitten tähän alaosaan eteen 2 kirsikkakuvioa ja taakse 2 kirsikkakuvioa. Siis tämä mun mielestä onnistui ihan täydellisesti. Ja täällä on jopa nappi täällä. Ja sitten tässä helmassa on tällaista niin kuin ripping, siis tämä helma, joustin, mikä tää on. Niin tämmöstä kohopylvällä tehty. Mutta mun mielestä ihan jäätävän söpö. Mitä mieltä ootte? Tää pitäisi laittaa kans varmaan tonne seinälle esille. On niin hieno, vaikka itse sanonkin. No tosiasiassa tytär ei tätä kauhean montaa kertaa käyttänyt, mutta ei se mitään. Mä tykkään tästä silti. Joo. Dropsin muskatti on ollut tässä lankana. Joo. Se oli siis kesäkuu. Heinäkuussa oli ongenkohoja. Tästä mulla ei ole työtä tässä mukana, koska mä annoin sen mun vanhemmille heidän kesämökilleen pannun alusen tein tästä. Mä katson, löydän varmaan jonkun kuvan, niin mä laitan sen tohon noin. Tästä tuli tosi kiva. Ja tästäkin nyt jo nähdään siis, että kuinka monenaisia asioita näistä mollankuoseista voi tehdä. Pussukkaa, laukkua, peittoa, paitaa, taulua ja patalappuja. Et ihan mitä vaan voi keksiä. Sitten elokuun kuosina oli tämmönen meloonisiivut, vesimeloonisiivut. Niin tein tyttärelle sitten pienen pussukan kesäkassin, jossa on jopa neppari, joka on aika tiukka. Tällaisen. Kiva. Kiva pussukka. Tosi nyt kun mä tätä katon, niin mä voisin kyllä laittaa vähän enemmän näitä hapsuja tänne. Nämä on vähän jotenkin aneemiset. Kiva pussukka. Kesälaukku. Elokuusta. No sitten tulee yhdet mun lempparit. Tässä on syyskuun kuosi. On tämmönen. Mä tein siitä tyynyn. Tämänkin mä oon esitellyt muistaakseni niissä ensimmäisissä jaksoissa. Ja tyyny on sitten tämän näköinen. Tää on siis ihan mun lemppari tyynyistä. Yksipuolisesti tosi virkattu. Mut se ei haittaa. Tää on siis meillä tuossa ei olohuoneen, kun meillä on keittiön pöydän ääressä semmonen niinku sohva. Niin, siinä on paljon tyynyjä, niin tämä tuli sinne. Ihana. Tässä on puuvilalankana Dropsin paris ja sitten tämä violetteli kuin Adlibriksen joku cotton. Ja esittelenpä sitten saman tien ton toisen tyynyn, minkä tein tästä. Se on marraskuun. Kuosi on tämmönen. Niin toinen tyyny. Tämmönen. Tässä on Dropsin muskatti on sitten lankana. Ja täytyy sanoa, että toi Dropsin muskat on kyllä ollut kestävää lankaa, koska tää on ollut sen 3 vuotta oikeasti meillä siinä. Ja siinä istutaan kyllä siinä sohvalla ja nukutaan. Ja niinku, sit välillä nää pyörii lattialla ja kaikkea niin. Kyllä hyvässä kunnossa molemmat tyynyt. Tässä on ehkä tää valkoinen vähän niinku harmaantunut. Mutta muuten on tosi hyvänä pysynyt tää pinta. Ei oo yhtään nukkaantunut.
Että tosi, tosi hyvä. Kyllä. Ja virkattuja tyynyjä haluaisin tehdä siihenkin lisää. Et nyt kesällähän mä teen kesäkeitaalle, mutta voisin tehdä tuohon siihenkin keittiön sohvalle lisää. Tosi hyvät tyynyt ollut. Sitten toi lokakuu tässä välissä, niin tää oli aika haastava. Tämmönen kynsilakka. Että oli melkein se toinen kuosi, että mä en saa tästä niinku mitään inspiraatioa. Jossain vaiheessa mä mietin, että mä tekisin tästä tyttärelle maton. Tai... Niin, oikeastaan se oli ainoa ajatus. Mutta matosta tulikin sitten seinävaate. Seinävaate. Tämmönen. Tää on mulla tuo vippunurkkauksessa. Roikkuu seinällä. Kynsilakka. Aika hauska loppujen lopuksi. Ja sit vielä kun tää niin kun mä sain tähän tätä, vähän tätä muotoakin tehtyä. Niin loppujen lopuksi tästä tuli hauska. Mutta että seinävaate siitä. Tokihan tästä voisi tehdä jonkun siis meikkipussukankin vaikka. Se voisi olla hauska. No sitten oli toi tyyny. Ja sitten vuoden viimeisenä projektina joulukuussa oli tämmönen kuosi. Niin mä tein siitä itselleni tän, mikä tää, virkkuukoukkupussukan, tarvikepussukan. Eli, no mulla on tässä paljon kaikkia noita pinssejä siis. Mut täällä on mun virkkuukoukut, sakset ja silmukkamerkit ja mitat. Siellä on vuori, toki ja vetoketju. Tää on ollut siis ihan paras käyttöesine tai käyttöön tullut jutska kanssa. Mutta tää oli siis tosi... Tässä oli siis kaikki nämä työt nyt on siis tästä kuosikalenterista. Tosi hauska idea, että Molla Mills, jos katselet ja kuuntelet tätä, niin että jos joskus haluat tehdä uuden, niin ilman muuta. Täällä olisi ainakin yksi innokas kuosikalenterin käyttäjä. Ja tuossa sitten itse asiassa mietinkin, että olisi kiva joku tämmöinen projekti ensi vuodellekin kehitellä. Tämä on tosi kiva projekti. Sittenhän oli se Traveling Afghan peittoprojekti, että siinä niinku virkataan vuoden aikana itselle peitto tai joku tämmöinen. Olisi kauhean kiva projekti. Eikä sen tarvitse ehkä koko vuotta kestää, se on aika pitkä aika. Mutta joku tommonen kiva projekti voisi olla ensi vuodelle kiva. Täytyypä miettiä. Mut vielä yhden Molla Millsin kuosin mä haluan näyttää, koska tää on ihan niin kuin mun suosikkivirkkuistani ever. Mulla on varmaan aika paljon suosikkivirkkauksia, mutta tää on nyt, nyt yksi parhaista. On tää Molla Millsin. En muista missä virkkurissa tää oli, mut muistaakseni mä oon tehnyt tän vuonna 17 laukkukalalangasta. Eikä on mennyt miksikään. Tää on ollut mulla siis ihan hirveästi käytössä. Ja tästä mä oon ennenkin täällä jossain videossa puhunut, mutta siis ihan yksi mun suosikki laukuista kyllä. Että tosiaan se kalalanka, niin ei kyllä mene miksikään. Äärimmäisen hyvä tämmöiseen tarkoitukseen. Yesbox, mennäänkö sitten ja hei, siis jos näistä nyt on jotain kysyttävää, toki mä nyt linkkaan ne lisätiedot tuohon alle, mutta jos on mitä tahansa kysyttävää, niin vastaan mielelläni. Mut mennäänkö nyt sitten itse arvontaan? Tai siihen itse asiaan. Eli Molla Millsin uuteen kirjaan. Se on siis tässä. Langan kiertoja.
Ja englanniksi crochet crush. Ja siis mun mielestä tää crochet crush niin kun on ihan älyttömän hyvä nimi. Siis niin kun kirjalle tai ylipäänsä siis crochet crush. Ihan paras. Mutta suomen kielen on langankiertäjä. Ja tää on siis upea teos. Mä en nyt viitit tätä suomenkielistä tässä esitellä, koska se on se, minkä mä arvon kohta. Niin, mä otin itselleni tämän Crochet Crush englanninkielisen kirjan, koska olen tottunut niin paljon virkkaan enemmän englanniksi. Ja tosiaan siis Laine Kustantamo ystävällisesti mulle nämä kirjat lahjoitti. Eli kiitos Laineen naiset. Eli mä sain heiltä siis ton englanninkielisen kirjan arvottavaksi ja suomenkielisen kirjan. Ja sitten itselleni sain valita jomman kumman. Mutta tämä on siis mun kappale. Ja mähän täältä on siis aloittanut jo yhden työn. Mun piti sanoa, että tämä kirjahan ilmestyi siis perjantaina 3. päivä. Pientä viiveytystä tuli tuosta pandemiasta. Ensin on paperiloppu ja sitten on pahentunut koronatilanne Virossa, kun nämä painettiin. Ootas, mä katson. Lukiko se täällä jossain? Mun mielestä se oli Viro. Latvia. Painettu Latviassa. Joo. Niin, pahentunut koronatilanne kyseisessä maassa, niin viivästytti tämän kirjan sitten saamista sieltä. Mutta nyt se on täällä. Ja, eli tosiaan aloitin täältä tekein jo jotakin. Jos olette Instassa nähnyt, niin julkaisin jo tuossa kuvankin. Mutta se oli toi leinikki, tyynynpäällinen, mutta miksei nyt tule täältä mulle silmin tässä. Tätä aloitin jo tekeen. Tän mä pongasin jo heti silloin, kun näitä kuvia rupesi tulemaan tonne someen. Niin mulla on tässä jo yksi kappale tehtynä. Ihan superhauska. Mutta tästä lisää sitten ensi kerralla. Mutta tästä kirjasta, niin täällä on kertakaikkisen ihania kuvia, ihania ideoita, laukkuja. Nyt on laukkuja, mistä valita. Tosi monta erilaista laukkua, niin kuin oikeasti. Ja laukuthan on siis ihania, koska niitä aina tarvii. Täällä on kivoja kuvia. Kiva toi. Laitettu seinälle toi. Sitten on mattoa. Putkikassia. Ihan superhienoja. Ja sitten nämä kuvat on ihania. Tämä on kyllä kunnon kirja. Ja on täällä myös ihan korejakin ja kannuja. Ja nämä kaikki työt on Laineen nettisivuilla ainakin esillä. Mollan Insta-feedissä löytyy paljon kuvia varmastikin. Ja tämäkin on kiva tämmöinen vuokko. Kuvio, ja tästä on tehty sitten tommonen pikkupussukka. Niin tosi kivoja niin kun ideoita. Laukkuja on just monenlaisia. Ja tässä on paljon käytetty lankana niin kun myös siis kalalankaa, mutta sitten täällä on frotee
frotee-lankaa, sitä semmoista pörsempää. Liinakalalankaa, mollakalalankaa. Muhkuvuulia lankavan. Ja Matildaa lankavalta. Varppi twine. Tämä varppi ei ole mulle tuttu lanka entuudestaan. Mutta se on vähän ilmeisesti kalalangan tyyppistä lankaa. Mutta esimerkiksi tämä kukkatyyny, leinikki, kukkatyyny, niin on tehty sitä varppi twineista, niin mulla on tässä siis muskatti. Mutta toimii myös tällä. Yes. Joo, mutta kannattaa tutustua langan kiertoja Molla Mills. Ja nyt tästä yksi onnellinen saa itselleen kirjan. Pistetään se toi nyt pois. Ja otetaan eli tämä suomenkielinen. Sit mukaan lähtee Moodin tämmönen säilytysrasia. Ja Nurja lankakauppa sponssas vielä noita silmukkamerkkejä. Niin nää lähtee nyt sitten kohtapuoliin selviää kenelle. Mulla on täällä mirkatussa korissa on kaikki siihen jakson 35 kommentoineet. Niin omin pikkukätösen kirjoitin kaikkien nimet ja täällä ne nyt on. Mä pyydän paikalle onnettaren, tyttäreni. Hän saa täältä sen vetästä sen voittajan. Pieni hetki. Noni, täällä ollaan nyt sitten. Niin, sä voit täältä nyt ottaa yhden voittajan. Voittaja on Pirkko Perätalo. Onnittelut Pirkolle. Mahtavaa. Yes. Ja Pirkko, laita mailia mulle virkkuumania@gmail.com. Tai jos oot Instassa, niin yksityisviestiä sieltä @virkkuumaniassa tilin kautta. Niin osoitetiedot, niin sit minä lähden noita postittamaan. Niin Pirkko Perätalo, kiitos kun osallistuit arvontaan. Ja sulle lähtee täältä sitten paketti heti, kun ilmoitat mulle osoitteesi. Ja kiitos kaikille, jotka tosiaan osallistu tähän Virkkuumanian ensimmäiseen arvontaan. Ja katsotaan, jos joskus pidän sitten toisen. Joo, hyvä. Kiitos, tyttäreni. No niin, arvonta suoritettu ja onnittelut vielä Pirkolle. Yes. Tämänkertainen jakso taisi olla tässä ja toivon, että pystyn vielä kuvaan ennen joulua yhden jakson, joka olisi semmoinen niin sanottu normaali jakso, eli missä mennään nykyisten projektien kanssa ja valmistuneetkin toki. Ja ehkä myös sitten siinä niin voisi miettiä, tai mietin sanon nyt, ensi vuoden suunnitelmia, että kutkuttaisi joku kiva niin kuin koko vuoden projekti tai jotain. En tiedä. Täytyy vähän miettiä. Mut hei, niin ihanaa itsenäisyyspäivän iltaa. Mä toivottavasti saan tämän ulos vielä tänään itsenäisyyspäivänä. Ja ihanaa joulukuuta, vaikka onkin ihan jäätävän kylmä. Hui. Ja mukavia virkkuu ja neulehetkiä. Ja tavataan piakkoin. Moikka!